parasta on asiakaskohtaamiset. Meillä on aivan ihania asiakkaita ja ihania hetkiä. Ja me saadaan tehdä sitä meidän juttua meidän näköisessä hoitolassa. Musta se on niinku palkitsevin, kun näkee, miten tosi väsynyt ihminen saapuu tän meille. Ja sit kun me mennään ton hoitohuoneeseen ja sit hän saapuu sieltä takaisin tän silleen hieman kevyellä mielellä ja kevyellä askeleella. Me ollaan opiskeltu kauneuden hoitoalan perustutkinto Kankaanpään Sataedussa. Ja valmistuttiin 2019. Sataedusta saatiin semmoinen peruspohja, monipuolisia palveluita, vähän maistiaisia, että mitä voi tehdä sit kosmetologin työssä. Tämä on myös alana sellainen, että myös niiden virheiden kautta sä huomaat, että ei tämä toimikaan näin, että kokeillaanpa jotain muuta. Niin sä löydät sen suoman kädenjäljen sit sitä kautta, kun sä vaan teet ja teet ja teet. Ja tietysti opettajilta me saatiin se pohja ja heidän kanssa siellä työskenneltiin päivittäin, mutta sitten myös kaikki lisäkoulutukset toi sit niinku oman näkökulmansa ja sit niitä yhdistelemällä pystyy niinku sitä omaa tekemistä vähän hakea ja miettiä, että mitä haluaa. Mä pääsin sieltä siis vaihtoon Irlantiin. Se oli kokemuksena ihan mieletön. Siis se antoi todella paljon paikallista koulua. Ja sitä kouluarkea ja niiden opetustyyliä 4 päivän viikossa ja sitten yhden päivän mä tein paikallisessa pienessä kauneushoitolassa. Tää Lapin teema syntyi siis siitä, että me käytiin Anun kanssa suorittaa meidän viimeinen työharjoittelu pohjoisessa. Ja siellä tehtiin töitä ihan niin kuin hullun lailla, 8 tuntia päivässä aivan niin kuin liukuhihnalla. Et siellä sen sitten niin kuin näki, että tää ensinnäkin on se ala, mitä haluaa tehdä. Ja siellä tuli viimeistään se niin kuin lopullinen varmuus siihen, että miten sä kohtaat asiakkaat, miten sä teet sun työn. Mutta myös niin kuin varmistui se, että me työskennellään tosi hyvin yhteen. Ja yhteinen rakkaus Lapin luontoon ja rauhaan sitten haluttiin tuoda sen harjoittelun jälkeen mukanamme tänne. Eli pieni pala Lappia tähän Poritorin laidalle. Liiketoimintasuunnitelmaa tehdessä me huomattiin kyllä, että kilpailua on. Mutta meidän ajankohta aloittaa oli kenties maailman huonoin, eli aloitettiin helmikuussa 2020, kun maaliskuussa korona räjähti. Ja oltiin tietämättömiä siinä kohtaa tietenkin maailman tilanteesta, mikä tulee olemaan. Mutta voidaan sanoa, että tälleen 3 vuotta myöhemmin, että ollaan pärjätty. Kun aloitettiin, että missä monessa asiassa me ollaan ajateltu jotenkin, että pidetään tähän vähän tälleen pienenä tai vähän niin kuin joku veti silleen takaspäin, että älkää nyt ihan noin reippaasti. Niin sit nyt kun miettii, että ihan niin kuin hölmöinkin juttuja, että kyllä se niin kuin hakee koko ajan muotoa, että mitä tää on ja mitä me halutaan olla. Et niin kuin puhutaan yrittäjyydestä, että sun täytyisi olla niin kuin tietynlainen. Se, että mä jotenkin ajattelen, että jos sulla on jotain tiettyä asiaa kohtaa oikeasti paloa ja sä niin kuin haluat tehdä jotain ja sulla on vielä kaiken lisäksi hyvä idea, niin mun mielestä se on jo semmoinen asia, mikä vie aika pitkällä. Tai ehkä se on semmoisia, että mitä mä olisin ehkä halunnut kuulla silloin, kun me yrittäjyystunneilla istuttiin, että sun ei tarvi olla ahkera, sun ei tarvi olla tarkka, sun ei tarvi olla täsmällinen. Että sä voit olla ihan oma itses, mutta jos sulla on hyvä idea, niin just voi tulla yrittää. Ehkä vähän pelotti mua silloin. Ehkä lähinnä niin kuin se isoin sana on rohkeus. Että jos sulla on se hyvä idea, mutta sä et uskaa tehdä sillä mitään, niin ei siitä mitään tulekaan. Mutta ihan hyvin. Mekin laitettiin silmät kiinni ja otettiin askel eteenpäin ja oltiin rohkeita. Tässä me ollaan, vaikkei me ollaan niinku perinteisiä yrittäjän mukaisia ihmisiä ehkä oltu alunperin. Niin alunperin. Se on sitten muovautunut vasta tässä sen jälkeen. Sitten kun sen hyvän idean ja pallon rinnalla löydät vielä hyvät ihmiset, jotka vie sitä asiaa sun kanssa eteenpäin. Aletaan olla aika pitkä. Sataedu antoi minulle työn, jota rakastan ja uusia ystäviä ja yhtiökumppaneita. Wow! Tämä oli aika hyvä.